Jahas, se on tässä Koneenmäen ja nyt on suojavarusteet päällä ja tästä sen näkee miten käy kun on suojavarusteet päällä. Eli linssit on ihan huurussa ja nyt jos minä kompostun lekkuun ja lyön pääni tuohon, niin siinä on paljon tuhoisampi kuin se, että silmään menisi pikkinen roska. Joo. Nyt on hiottu tämä tuollaiset hitsausjäys, pahimpia jäysteitä täppiä poikki. Mutta eihän minä tätä itse koko kärriä suinkaan aio hioja, vaan minä puhaltelen nyt pölyt pois ja sen jälkeen minulla on tässä tinneriä. Paitsi että minä haistelen tätä, en maistele, mutta oikeesti ei siis tätä ei saa maistella eikä haistella, tai siis haistelemaan joutuu. Mulla on kyllä ihan oikee suojaimet, kun minä lattioita on lakannut lakoilla ja ynnä muuta, niin on hommannut jo kauan sitten oikeanlaiset suojaimet ja vaihtanutkin niihin suojaimia. Eli nyt minä puhaltelen tämän ja sitten tinnerillä pesee sitä vien kuuvo, kun se tulee hirmu käry. Voi levitä se haju jopa sen kameran kautta sinne kotikatsomoihin. Niin. Mutta sen jälkeen kun se on kuivahtanut, tai siis se tinnerihän haihtuu periaatteessa, järjestän täällä täystuuletuksen. Ja sen jälkeen alan maalaamaan. Mulla löytyikin tuommoista mustaa ferreksiä. Vetelen sillä jo nuo, mitkä tullaan mustaksi, niin se auttaa sitten siinä peittämisessä, sillä varsinaisella maalla. Mutta nyt minä rupean puhaltelemaan tällä kompressorilla tätä vähän niin kuin pölystä puhtaaksi.
Ilmako sitä kuuluu sihipoppia. Ei päivääkään ilman vahinkoa. Taitaa kuitenkin korjautua ihan nyt tuota. Joo. Kun se jako on voida siellä päätetään, niin se taitaa korjautua. Oli päässyt löystymään. Noin. Ei ole oikein. Mikä tässä kiikasta? Tippuko sitä joku? Ahaa, siellä on pikkuinen oorennus. Ei sitä kun tuolla lasit on päässä, niin vittu ei jämmi. Helvetin keksi, jos mä lasit. Saatana. Onko se nyt noin päin? Ei. Tässähän se sitten männöökin tämä aamupäivä. Katkaistaan tuon filmi. Joo, täällä on niinku ton päänsä suhteen niinku tämä tekijäkin niin kaput. Eli tää nyt toimii silleen, että jos minä ostan tähän irtopää ja lemmarilla vedän, niin onhan tästä tätä kumia. Tää olikin joku halpisletku. Mutta mulla noita letkuja on, kun niitä nyt on aina tarvinnut. Vieläkin jäi 3 vielä varoja autossa. Paistetaan tämä tuonne Jemma ottamaan sitä hetkeä, kun minä muistan ostaa siihen irtopää. Nimittäin puri tuossa, niin sitten lenti ne pienet kuulat lenteli pois. Tuossa otin yhden toisen pään, mutta se ei sitten käynyt. Niin yleensä minä olen korjannut nämä sitten niin, että olen viskannut nämä rostit. No. Ja ostanut sitten lemmarilla laitettava irtopää. Ihan tämä nyt on roikku. Joo, tietysti sen jos ottaisi autoon mukaan tuonne, niin sitä ottaisi sen. Niin, että minä otan se nyt autoon mukaan, jotta
sillä löytyy sitten sopiva pääsi. Sitä ei muuten muista ikinä. Kun tämä vehe on mukana tuolla, niin tuon voisi katkaista tuon liittiin osaan sitä pois. Tässä noita muoviputkiasennuksia ulotin tähän juuri sopivan väliin. Tähän letkun katkaisu. Kätsäpeli ei paljon maksa. Noin tämäkin jotain. Tähän ostetaan semmonen, että tökätään tuonne lemmarilla kiinni, niin se kestää yllättävän kauan täällä sisäkäytössä. Ulkona niin tuossa kompressoreilla ei ole kestänyt. Niin pitää aina ostaa uudet letkut. Eli uutta letkua kehiin. Jatkuu tämä taistelu. No niin, nytpä se on kondiksessa se. Siinä oli tuo vesi, tuo erottimen, veden erottimen jutka vielä päälle ja oli sillä sihistus, sihipoppi. Mutta minäpä aloitan tämän, julistan täten tämän metsäkärrin maalauksen aloitetuksi. Eli nyt siinä kuvassa näkyy tuo telipalkki ja tässä näkyy tämä ruma mies. Minulla on tämmönen pikkunen pensseli, en ota vielä urakkapensseliä, kun en tiedä miten tämä rupeaa sujumaan, mutta mustalla ajattelin veijellä ensin nämä. Tuossa on pikkulöydä jotain röhninkiä. Yritetäänpäs tulla tauralla se yrittää. Pankin kouraan tämä pikkusen tauran ja vasaran, niin nää saa aina hakata noita jäysteitä, mitä on tippunut ritsailin tuolla yläkättä. Ei sikäli, että tästä nyt pitäisi tulla niin äkättömän siinä. Joo. Enimmät töydän pois. Hämmennettä. Minä tätä jo tuossa aamupäivän hämmennän. Eli mustalla tulisi tämä telipalakit ja tuolla on vielä. Niin paljon joudun tuossa yläpuolella hitsoa. Täppiä tippuu. Niin, eli
taustalla telipalakit ja tuo etusermi ja sitten nämä karikat. Niissäkin on jotain pikkusia pisteitä. Olkoon pienet pisteet, männöhän ne sen. Tässä tuli jo aamupäivä puuhasteltua. Minä tuon mikä Simon kanssa tuon oviin laitettiin tuossa eilen, niin siihen tehdään lopulliset säädöt. Käymäpäs katsomassa, että se tuo maali tuossa painaa. Eli tuolle molemmin puolin pyöreä pistin tommoset, pitää zoomata, tommoset tallat 8 pultilla yhteensä kiinni, niin se estää telinettä pyörimästä. Että jos se vaikka väljennöi, niin se ei lähde pyörimään. Kyllä se yhä siinä muistaa vaan aina rasvata sitä väliin. Jep. Tuo nyt on mikä tuossa tuo taittopyörä, tuo keltainen, niin se nyt on sama, onko siinä isompi. Tietysti jos siinäkin olisi isompi kehäinen pyörä, niin paremminhan se tietenkin pyörisi. Kuluttaisi vähemmän tuota. Tuo vihreä kangas, siirsin sen tänne, jos tekisi joskus jotain hupijuttuja. Monet, jotka on uusia kahtojia, niin eivät tiedä välttämättä mikä pointti tuolla on, mutta sillä voidaan tehdä semmoisia trikkijutskia. No minä nyt tuossa ruppeen muollaamaan, niin saisi Jornilta aloitusvideota. Eli tää on Ferrexia vaan. Ferrexin poikas. Mustoa löytyi tuolla purkki, niin kun on monta vuotta, niin arvelin, että nyt se on sama käyttää tämä näin, mitkä tullo ja mustalla, niin sitten se päällysmaalikin peittää paremmin. Ups. Hetkinen, ne tulloo sinisellä no. Vaan pitäisikö maalata nuokin mustalla, niin taidan maalata hetkinen. On ne siniset ehkä parempi sitten. Olkoon siniset, nuo kaikki ja tämä telipalakki vaan musta. No ehkä tuo sisuus ja musta. Ei sokke. Musta Ferrexi on vähän semmoinen aika harvinainen minun mielestä. Eli minä olen nämä nyt sillä tinnerillä pessyt, tuulettanut täällä tunnin. Siitä nyt lähti semmonen jännä ilmiö siinä tapahtui, mutta en minä tiedä sitten, mutta katsotaan nyt mikä siitä tulee. Ainakin tämä on nyt tämmönen kuiva ja
Sen puolesta pitäisi tarttua. Rasvat tästä on otettu pois. Tällä pensselillä ensin vähän kokkelen. Pitääkö minun vaihtaa sitten urakkapensseliin myöhemmin. Eli täten voin tosiaan julistaa tämän metsäkärren maalaamisen alkaneeksi. Niin pitkälti keskiviikkona, olisikohan tämä jo 17. päivä. Minä nyt on kyllä aikataulussa pysynyt aika hyvin tähän mennessä tässä. Mä arvin, että marraskuussa pääsen maalaamaan, mutta minä pääsinkin jo maalaamaan tässä nyt jo aiemmin. Ja sillä nyt on niin väliä, kun en nuo sitä kuormuun vielä ole. Eikä mitään, ihan sama. Onhan tää hyväistä, mä nyt on maalattu tässä valmiin. Joskushan sen on maalattava, tämä kuitenkin on maalattava. Tosi tahmain tuntusta on tämä kyllä. Pitääkö minun ohentua? Sen. Tosin saa tätä kaupasta kyllä lisää. Ui. Loppujen lopuksi tämmönen pensselillä maalaaminen ei ole lainkaan vaikeeta tai ärsyttävää puuhaa. Itsestäni on aika melko terapeuttista tämmönen. Ei paljon tarvitse ajatella. Ajattelen muutenkaan, mutta tässä maalatessa ei tarvitse ajatella sitä. Pitäis tuota allalta
näitä jää pieniä pätkiä. Ei sinne tuu sitä maalia, mutta se nyt siinä laittaa. Toisekseen sitä maalia lähtee helposti irti, kun se kyntää tuolla maassa. Ja vähän nyt näyttäisi siltä, että se ei tämä musta väriksi mulla riitä. Tää pitää ostaa lisää melko pian. Siinähän sitä on. Mitä alakua. Tuossa tuodaan ihan uusi purkki. Noin, aloitimme hieman varovaisesti tulla yhdellä. Tosiaan tämä verreksi niin muuttuu mattaväriseksi, eli kiilto häipyy siitä. Mutta se mikä sitten on se pintamaali tuleva, niin se on sitten kyllä, taisi olla, oliko puoli kiiltävä oli tää musta ja sitten kiiltävä oli tuo sininen. Semmonen. Eli nyt se maalaus on sitten alkanut. Jatkossa voitte seurata, minä nyt rupean ensin nämä mustat maalailen, kaikki karikat ja etusermit ja sitten sen jälkeen siirryn tuohon runkoon päältäpäin ja sitten altapäin. Ja sitä mukaan alan sitten maalata valmiiksi näitä tämän persepuolen ensin, että saan pyörät alle ja sitten mukavampi on tuolla alla maalata. Kiitoksia katsojille.